Joo, meillä on varmaan tota... Nyt ei montaa kertaa, ei ihan kuin. Todennäköisesti toivottavasti tulee mukaan. Time to roll out! Jos kukaan ei blokkaa, niin järkeä. Olisiko se nyt? Tänne jo ampuilee siellä vittu. En mä tiedä. E50 tulee, mutta se on vähän hitaasti sieltä. Kuuskaukana on ihan varmaan sijaista. Ja sitten ekan, se ampukin jo. Ei tuu perässä. Tulee, tulee. Ne, sit valmiin. Hit 4-4. Mulla oli yksi panos. Mulla on kans yksi. Noin. Lataan. Sit vaan artysuoja. Jep. Lataan kans. Pikku rähit. Kyllä tuolla on sitten toi saatanan TD tuon rinteen päällä. Me saadaan toi tikru tosta ihan just pois. Riimataan sitä. Mulla on 15 sekkaa latinkin. 13. Otaks vähän pakkia, että mä pääsen ajan sut edes toi? Ihan just. Miks mä en pääse tästä? Noni. Ai vittu, mä nyt eteen. Sari. Sait mut mobilized. No, onneksi et ottanut damage. Enkö? Mun mielestä mä oon musoiva trackki. Hyvä. Niin sit mulla olis kolme panosta. Mulla on yks. Joku TD, kun tuli sit oltiin esiin tosiaan. Sitä se. No jakpaan sit. Lattaan. Sitten ei hirveästi näkyy. No, kymppi ei vitonen menee tuo vittu. Ei voinut sit vähenempää rollaa. Ei kai sillä kulmaa muu. Mulla ois siihen, jos mulla ois panoksi. Pitää penätä spotti pois. Mä oon hidata sitä. Karkuu. Onks siihen kulma vee? Oh. Lataan. Tos otattu. Mörkä ei vois pistää tuota vähän. Mörkö kääntää itteensä nyt. Ah, lähti spotti. No nyt se tuli täks. No ei kiven taaks. Ottaa vähän tällä siellä. No mulla ei joku trackki se. Miten se voi karata spotista, se on niin iso. Päähän vielä kun olis pakittu. Seiska. Joo. Target acquired. Enemy vehicle destroyed. Ei tohon kulma. Käy pistää seiskaa ihan kuulaa ja vähän sitä pois. Mulla on kolme kuulaa. Ja tuu tänne Jesalle. Tuun. Enemy is hit. Mä olinkin
tuon noitten kivien takon sun kuulaina. Mulla on kaksi. Juu, se on täällä ihan. Tuon ison kiven takan. Mä oon tulossa. Mä yritän spottaa sen sun. Siin on. Jes. Mä voin ottaa se kuula. Oho. Se oli valmistautunut. Juu. Sehän meni ihan hyvin. Niin meni. Jes, 50 tonnia voitolla ihan. Jes.